ideasta yritykseksi. Yritysmuodot. Tässä videossa tutustumme eri yritysmuotoihin. Annamme sinulle vinkkejä, mitä asioita kannattaa pohtia, kun valitset sinulle sopivaa yritysmuotoa. Perustaessasi yritystä sinun tulee valita itsellesi sopivin yritysmuoto. Erilaisia vaihtoehtoja ovat toiminimi, jonka perustat yksin ja jossa olet henkilökohtaisessa vastuussa kaikesta. Toiminimi soveltuu hyvin aloittavalle yrittäjälle, kun liikevaihto on vielä pientä. Osakeyhtiön voit perustaa yksin tai kavereiden kanssa. Osakeyhtiö soveltuu hyvin kaikenlaiseen liiketoimintaan, kun liikevaihto on jo kasvanut tai on todennäköistä, että se nopeasti alkaa kasvaa. Osuuskunnan voi perustaa yksin tai yhdessä muiden kanssa. Jäsenenä voi olla myös yrityksiä. Osuuskunta on yleinen yritysmuoto muun muassa kulttuurialalla. Avoimen yhtiön voit perustaa kaverin tai kavereiden kanssa. Avoimessa yhtiössä työt, tulot ja velat jakaantuvat tasan. Tämän takia tulevaan yhtiökumppanin tulee olla täysi luottamus. Kommandiittiyhtiössä on mukana vähintään vastuunalainen yhtiömies ja äänetön yhtiömies. Vastuunalainen yhtiömies tekee yrityksessä työt, vastaa veloista ja saa tuloa yrityksestä. Äänetön yhtiömies sijoittaa yritykseen ainoastaan rahaa ja saa sijoitukselleen sovitun mukaisen koron. Voit ryhtyä yrittäjäksi perustamalla uuden yrityksen, yrityskaupalla, menemällä mukaan franchise-yritykseen tai osakkeen omistajaksi jo olemassa olevaan osakeyhtiöön. Sivutoiminen yrittäjyys on hyvä vaihtoehto, jos haluat testata liikeideasi toimivuutta tai kun myyt osaamistasi ajoittain palkkatyön ohella. Kun valitset yritysmuotoa, ota huomioon ainakin perustajien lukumäärä ja alkurahoituksen tarve. Mieti, kuka yrityksessä tekee työt, päättää asioista ja on vastuussa. Kannattaa huomioida myös verotukselliset seikat sekä toiminnan jatkuvuus. Jotta saisit kokonaiskuvan yritystoiminnan aloittamisesta, kannattaa katsoa koko opastusvideosarjamme. Lisätietoja saat yritysneuvojiltamme